kun ihmiskunta oli nuori ja alkukantainen. Taivaan ja helvetin sotilaat taistelivat ihmisten sieluista. Väistämättömän tappion uhatessa helvetti lähetti lopuksi mahtavimman demoninsa pyhään sotaan, joka lopulta voitettiin lukuisien enkelien uhrautumisen kautta. Demonin paha henki ei kuitenkaan saanut koskaan itselleen rauhaa, ja helvetin aikaparonnit hirosivat hänet syntymään aina uudelleen säännöllisin väliajoin. Kun hän jälleen palaa, silloin meidän, mahtavimpien taistelijoiden ja seikkailijoiden, pelastetaanko me se prinsessa vai? Maailma on vaarassa ja sinä puhut jostain prinsessoista. Ainahan me prinsessa pelastetaan. Anna maakin kertoa loppuun. Silloin meidän, parhaiden taistelijoiden ja seikkailijoiden tulee kerääntyä yhteen ja passittaa hänet takaisin helvettiin. Siksi me olemme täällä tänään. Täs toi pappi sitten oikein tekee. Minulla on hänen luolakuntansa mestarin pyhä tarkoitus. Hänen siunausta. Kuka sut sit oikein on johtoon laittanut? Minä olen taistellut lukemattomia kertoja häntä vastaan ja tunnen hänet läpikotaisin. Mutta miksi vain sinun toinen korvasi on suippua? Ampua haltia. Mennään. Minä näytän tiedon. Men herregud, det är Paavo. Hur mår du? Jag mår bra. Tack. Hur mår du? Mitä demonien kieltä? Voinen heittää käännösloitsun. Ei tätä kyllä selvimmän kestä. Eipä tässä kummallinen paikka. Voi hyvin ja... Vitune! Hei! Ei siinä siis... Mä luulen, ettei papit saa käyttää teräaseita. Näin meidän kesken. Hänen korkein jumalallinen pyhyytensä alkaa olla hieman höperö. Eikä usko, että hän huomaa. Luopio! Se kummempaa. Kyllähän tässä voisi vanhojakin muistella vaikka kuinka kauan, mutta muksutkin odottaa kotona ja muutakin tekemistä helvetissä olisi, että eiköhän tässä taistella, että päästään kukin tahoillemme. Joo, tietystikin, mutta koska tämän kaltaisissa pakettiseikkailuissa hyvät voittavat aina, niin jos sovittaisiin asia etukäteen. No, niinhän me viimeksikin tehtiin, että kai se sopii. Mutta yhden teistä ainakin on kuoltava, muuten se ei ole reilua. Viimeksi ei kuollut yksikään. Toi. Hieno loitsu. Kai tässä pitää sitten näön vuoksi jonkin verran edes taistella. Minä palaan vielä. Ensi viikolla nähdään. Oisin mä sen itsekin voittanut. Eiköhän mennä keräämään kokemukset tältä viikolta. Hei, uusi loitsu. Tää.